tämmöisessä käänteisessä opetuksessa opettaja tuottaa tähän perusoppimiseen liittyvän materiaalin digitalisoituna verkkoon. Eli sovelletaan ja hyödynnetään niitä teknologisia mahdollisuuksia, mitä meillä tänä päivänä on. Tehdään videoluennot, tehdään ennakkomateriaalit, tehtävät, kysymykset jo valmiiksi sinne opiskelijalle joustavasti opiskeltavaksi. Ja sitten käytetään tätä opettajan kallisarvoista face-to-face-aikaa siihen, kun opiskelijalla on jo jotain osaamista ja on jo jotain kysyttävää. Oppii paremmin eikä tavallaan passivoida siihen luennolla istumiseen ja semmoiseen kuuntelemiseen. Koska monesti jos ei ollut tätä, niin tuli vaan luennolla ja sitten rupesi kuuntelemaan, mutta se asia menee kuitenkin niin nopeasti, jos tulee uutta asiaa, niin ei sitä kerkeä niin kuin sisäistää niin nopeasti. Kun on käynyt aikaisemmin materiaalia läpi, niin sitten on niin kuin jo valmiina. Että vain jos on ne vaikeat kaat, tarvii kysyä sitten tarkemmin opettajalta. Vaatii enemmän hommaa tietenkin kotona ja vähän vaati semmoista totuttelua, mutta sitten kun siihen ryhmiin pääsi, niin se tuntuu oikeastaan paljon mukavemmalta kuin se luennolla istuminen. Että ollaan melkein päästy niin kuin syvemmälle asiaan, kun mennään pystyy menemään pidemmälle, kun tietää, että mitä ihmiset osaa ja mitä ne ei osaa. Että jos ihmiset osaa hyvin, niin sitten voi mennä pidemmälle, että jos jossain ongelmia, sitten jäähän tekemään vielä niitä tehtyä. Ja me halutaan tietää, opitaanko paremmin tiettyjen koulutusohjelmien taitoja ja 2000-luvun taitoja. Esimerkiksi yhteistyötaitoja, kriittisen ajattelun taitoja ja niin edespäin. Niitä, mitä työelämässä ja tietoyhteiskunnassa tulevaisuudessa ja jo nyt jo tarvitaan. Yksinkertaisesti tässä halutaan vaan entistä laadukkaampaa oppimista ja sitä kautta yliopistosta valmistuville sitten myöskin työelämässä parempaa pärjäämistä. Opiskelija-arki on kuitenkin se, josta kaikki lähtee liikkeelle. Opintojen sujuvuus, opiskelijan sitoutuneisuus opiskeluun, opiskelijan saama palaute, antama palaute ja kokonaiskuvan muodostuminen siitä, että mitä hän on täällä opiskelemassa ja miten nämä meidän opetuksen fasiliteetit sitä sitten tukevat. Meillä on olemassa opiskelijan näkökulma tässä tutkimuksessa, eli me kysytään opiskelijoilta asioita ja halutaan tietää heidän näkökulma, mitä mieltä he on tästä ja kuinka hyvin he oppivat näitä edellä mainittuja taitoja. Sen lisäksi meillä on opettajan näkökulma. Me kysytään opettajilta hyvin pitkälti kysymyksiä, jotka liittyvät heidän opettamiseen ja varsinkin tähän käänteiseen opetukseen, joka on tutkimusperustaisen kehitystoiminnan tämänhetkinen pilotti. Nyt nämä oppimisympäristöt on ymmärrettävää hyvin laajasti sillä tavalla, että se on sekä se digitaalinen ympäristö että se fyysinen ympäristö, mutta se on ennen kaikkea se oppimiskokemus. Eli kun käytetään tällaisia erilaisia välineitä ja laitteita, me saadaan mielenkiintoisia oppimiskokemuksia aikaan ja voidaan esittää näitä asioita opiskelijoille hyvin käyttäen myös sähköisiä laitteista hyväksi.